Se oli uusi ihana päivä taas ja nyt lähdetään kaupoilla käymään. Käsky kävi, että pitää lähteä kaupoille. Sellaista se on. Sellaista se on, joo. Onpas taas sininen tai. Milloinkohan meillä on tällainen onnellinen hetki, että me ollaan tiemposta? Se ei ole vielä ollut. Tai... Hetkinen! Hirviks tässä on poikki? Eihän tässä muuten voi olla tonnekosta jälkeen auto. Kyllä ei ajeta tässä kohtaa kuin 60. Siis konepoikki ja kaikki palasi. Huomasin jäikin kyllä jälkeen. Näyttekö tämän pojan? Näyt se ei ole minkälainen konepoikki. Mä luulin, että se on rikki se auto. Ton takia pitäisi aina turvata. Se on meinaa sellainen jysähtys. Mä huomasin, miten se ykkäsi. Ei oo kivoja tuolla. Onneksi se oli ilmeisesti toi kuski tossa. Ihan noin uusi auto, niin ei sit varmaan silleen. No matka jäi siihen, mutta... Kyllä minä näin, minkä päivinen se on. Mutta tota niinku, jos ajatellaan, että... Mä minä kerron, minkä päivinen se on. Vakuutukset sun muut varmaan tollasesti. On yhtä ilo, mutta... Mutta minä näin. Pikkukakkonen, mutta tota sijaa. Jos jälkeen... Se oli muuten ennen äkäsen, kun sun tää on herätty. Ja sun kohta. En tiedä. Epätodennäköistä, että ne pamahtaa kohdalleen, mutta on se mahdollista. Ja sit kun se osuu, niin se on paha juttu. Tässäkin on hirvimerkki. Tässäkin nää pitää juhlia. Joku väittää. Niin ja sitten kasvattaa tällaisia pusikoita tuohon, että sä et nää niin kuin, että jos sieltä. Mutta sähän voit tulla tuon pusikon läpi vaikka kuinka nopeasti. Tosin... Lapissa mä näin, kun poro hyppäs, niin siinä oli semmonen aita, niin se hyppäs sieltä niin kuin ylös suoraan saman tien. Pitäis olla sen verran iso auto ja karja puskurit, että se olisi vaan semmonen tymäys, jos siihen jommalle hyppi. Tällaisella ollaan kakkosena ihan oikein. On tää autoilu on kyllä riskejä täys. Kannattais vaan nukkua siellä peiton alla, niin kuin tää Mikko Kakkonen tekee. Niin tällaisesta. Kato, hyppäs tuolta takaa. Fips! Sä et yhtään pystynyt tekemään mitään, jos olisi kohdalleen osunut. Silloin kun me lomitiin ja tuota aamulla sitten mennä, niin aika usein, niin kun se näki tarpeeksi paljon kuin aamulla sitä, niin niillä on aika sellaiset niin samat kulkuudet yleensä. Niin. Joo, ei täällä uskalla enää ajella kuin 60. Missään. Niin joku väitti mulle, että hirvi ei näe, jos ajaa yli 70 vai 80. Et hirvi näkee hitaammin liikkuvat kohteet ja pyrkii väistämään. En tiedä, pitääks paikkansa. Tossaks se on se salaisuus, että me ei olla kolautettu, kun me ollaan 70 ja 60 juhlattu. Niin silloin, kun on tehty Heinolassa missä, niin sehän vaan möllötti ja katteli meitä. Niin. Tämä meni. Tämä oli kyllä ihan komeko. Mutta ei se ole sitä Lapin hirveä vielä. Voi. Niin, mutta se vaan tuntui susta, niin kun sä vielä matalalta kattelet pikkusesta autosta. No mutta kun sen pää oli ihan oikeesti siellä niin kuin Mersun yläpuolella. Ja sitä paitsi niin katsoin, niin hirveen voi olla tuota 102 metriä. Niin. Tai 2,5 metriä. Jos se oli jonkun pienen kukkulan täällä seisossa. Ja sitä paitsi se oli ihan ambulanssi vieressä. Vieressä, siis monen sanan metrin päässä. Ei, kyllä se oli aika lähellä ja oli se iso. Mikäs tää
täällä nyt on tapahtunut? Lapissa on se kaikki suuret. Mikä nyt on? Täällä on niinku joka puoli. Täällä on niinku kolme ollut tästä tämän tien varassa keltavilla. Mikäs täällä nyt on sitten homman nimi? Tänään on semmonen päivä, että tänään pitäisi olla kotona. Mennään heti kotiin. Ai minne? Kotiin. Tässä on nyt joku riivaus mennä. Täällä on nyt 666 ja riivaus. Pitäisi olla karjapuskurit pitäisi olla autossa ja sen verran iso auto, että... Leipäkauppa. Mites tää nyt sitten tässä vaan rakentuu uutta taloa? Se ei tuu todennäköisesti siinä olemaan enää. Edellinen oli ties kuinka monta kymmentä vuotta. Jostain milloinkohan se on ollut 50-60-luvun rakennus on siitä varmaan aikaisemmin oli. Pentuna on siinä tullut leikittyä kirkonrottaa sen rakennuksen ympärillä tossakin kohtaa. Mä en enää ihan tarkkaan muista, miten se meni. Jostain kopis piti lähteä. Eikä kun sä selisit sun tota, näin, että sun piti arvata, että yksi sormi oli 10 ja selkää painettiin. Jos se vasta sitten oikea mikä sormi se oli, niin kauan jatkuu se arvasi. Siis kun me juostiin pitkin pihaa. Niin, se oli piiloo, mutta se laskettiin kirkonrotta, että se painaa, että mikä sormi, miksi sä sanot keskisormi. Ei ollut kymmenen, sitten toinen, 20. Sulla on siellä takana lämmitys. Tää on hei Mercedes. Täällä on... Voisit sä herätä nyt jo? Onko nyt laittakaa lämmitys pois päältä, jos vähän pyytää. Lämmitys pois. Et laita sitä niin pienelle. Minä paahdun tänne. Hei, kato kiertotie Hennalla suoraan. Onks toi kokonaan niinku kiinni toi tie tossa? Missä toi rapina? Miks sä häiritte? Kello on 9. Onko se auki jo? Anteeksi, en ajatellut, että se sinua häiritsee. Nyt ihan oikeesti, no nyt se suukko sukkaa. Tällaisella romulla kun ajelee, niin pitää aina kuunnella kaikkia ylimääräisiä soundeja. Eikö se ole radioa vaan kovaa? No eikö sinua häiritse tuo takapenkin soundi? Se on jo, siihen on totuttu. Se on vähän kuin se kolmen juna, mikä menee siis. Tuollaista kuuluu aina välillä tuolta. Ai. Miltä tämä? Aita. Täällä on pois lämmitys. Tai toi puhallin. Aita noinkin lämmitys. Me lähdetään kohta. Kattelee sitä pannuhuoneen mörköä. Selait, siellä on lämpimät. Kato, siinä mennään lujaan. Käyks meidän yksin näkki? Tuo sitten niitä hyviä palasia sieltä. Jos on alennuksessa, niin satasella vähintään. No niin hyviä ne yhdet jutut. Kattokaa. Mikä kattokaa? Joku kesä. Kärpäsen mäki. Mistähän tääkin on saanut muuten nimensä? Kärpänen. Onko täällä ollut joku paskakasa ja siellä on ollut tota paskakärpäsiä pyörimässä? Tuolla olisi kuule kylmä tuolla autossa. Niin. Siellä ei tää saa edes tota lämmitystä pois. Tai tuulet. Ai. No hyvä tietää, että täällä on näin kylmä, niin ei voi ikinä avoauto ostaa. Niin, ei voi. Haluan avoauton! Minä haluan avoauton! Hyvä pala.
Onks mitään minä hyvää palanen? Onko hyvä palanen? Anna mulle hyvä palanen. Avoautan! Hyvä palanen. Ja. Eipä kauppa. Haista mitä tuoksu. Ai hiela. Leääpä tuoksuu. Mitäs täällä tänään on tarjottina? Vadelmainen kaurapuuro. Hyvä kun ostat. Tällaisia hintoja täällä tarjottina. Ja minullekin. Niin. Täällä ei nyt enää on niitä. Ne ei oo enää niin halpaa. Täällä oli silloin. Oli halvemmalla. 40 senttiä muistaakseni oli marjapiirakat. Nyt on hinnat mut pompsahtanut. Tiedän, mistä löytyy halvempaa. Mikos on periaatteessa, että en tiedä sillä. Tuossa on 50 senttiä. Mitähän tää maksaa kaupassa? Tosi tumma. Tossa oli muistaakseni narsku hampaa pidäkin. Reissumiestä eurolla. Reissumiestä 60 sentillä kohtuu pehmeet. Tää on ihan hyvä. Entäs tää? Tosi ohut kaula. 50 senttiä. Onks tää sama? Nää on ihan tosi tuoreita. Nää on varmaan eilistä painosta, mutta siitä huolimatta tuoreita ovat. Pakkaseen jos laittaa, niin hyvä tulee. Kiitos. Aamen. Mitä ihmettä täällä myydetään? Toinen kaista on myydetty matalaksi. Uutta asfalttia sitä myydetään. Miten tää oikein menee? Keskiarvoistaminen on mahdollista, eli tässä on silloin saman aseman. Tähän on tullut tällainen sikaa. Mitattuna sadan. Saavuttiin Pappilaan. Käydään nyt vähän läpi näitä tässä. Tähän nyt on tää kalliimpi osasto. Tollanen lähtee mun mukaan tosta noin. Suomen hitit. Kaikki tanssimaan. Erkki Junkkari. Mitähän tästä nyt sitten löytyy? Käydään nyt tääkin tälleen. Klassista on aika paljon tarjolla näköjään täällä. Klassista on tarjolla. Toi levy mulla oli toi Fiiveri. Jossain arkistojen kätköistä löytyy. Ei tässä nyt oikein oo mitään ihmeellistä. Klassista on ihan älyttömästi. Kyllä siellä varmaan ihan hyviäkin biisejä olisi. Mä luulen, että tämän päivän lähetys aloitetaan tälle. Tällä levyllä ehkä. Olisiko se hyvä? Voisiko se olla hyvä? Täällä on alkanut lautasissa inflaatio. Iskemään on alkanut mun mielestä iskeä täälläkin 25. Tuo oli 20 vielä vähän aikaa. Tossa on 20. En tiedä. Kalliiksi menee. Ei täällä ollut telkkareita, ei oikein mitään nyt ihmeellistä tässä. Ei oikein mitään ihmeellistä tarjolla. Kymppi. Voisit käydä katsomassa, mutta ei kannata maksaa mitään nyt. Äiti, sinulla on hieno piano. Haljassa on. Tässä on kymppi. Tässä olisi hyvä ratio teille. Pääsisit kuuntelemaan Pasi-raatiota tällaisella. Joo, todella. 10 eurolla tulisi kristallinkilkas. Kato Pasin ääni kuuluis tuolta kuvitellusta keskipisteestä. Loppuillassa voi saattaa kuulua tuolta vasemmalta, kun on liuvut väärässä asennossa. Mä veikkaan, että tää kaatuu tää systeemi tai pienenee. Parin kolmen vuoden sisään ei tollasilla hinnoilla tuolla, mitä tuolla on. Niin uutta saa kaupasta, vaikka onhan se tietyllä tavalla paskaa se uusi, mutta
En mä tiedä, tuollaisesta pikkunelusta 8 euroa on se liikaa. Ihan oikeasti se on liikaa. Tai sitten noiden telkkareiden hinnat, mitä tuolla on ollut. Ja nyt näköjään noiden kuppienkin hinnat on noussut. Lautasta ja kuppien hinnat. Aika surullista. Kierrätyskeskuksen pitäisi oikeasti olla sen pitäisi olla kierrätyskeskus, eikä rahastuskeskus. No, onhan tää ihmeen pitkään tässä pyörinyt. Silloin joskus, se täytyy kyllä Mika Karille sanoa, että se oli kyllä hyvin hoidettu se vanha patina siellä, kun siellä sai myös viallista käydä hakea. Täällähän nää vetää palasiksi nää, kun tämähän omistaja vaihtui ja kaikkea. Kyllä mun mielestä varaosa. Pitäisi olla semmoinen niin kuin serpurkaamo pitäisi olla, että saisi sitä varaosia. En mä tiedä kuinka, se on varmaan aika häviävän pieni määrä, mikä meidän tyylisiä tyyppejä on, mutta... Mut kumminkin, mun mielestä se pitäisi kyllä ruveta herättelee henkiä tollanen. Kyllä tässä varmaan niin ankeet ajat tulee vielä, että semmoinen ajattelumalli vielä tulee herääntymään henkiin. Vanhat vehkeet yritetään pitää kunnossa. Mutta siinähän tämä ongelma on, kun nämä uudet ei ole korjattavia ja vanhat on jo pistetty sulattoon. Niin tässä on oikeasti tulee vielä ankeet ajat. Jos meillä olisi jotain vanhoja lahtiskoita tai tällaisia vielä tuolla käytettävissä, niin niitähän pystyisi tekohengittämään. Ja vaikka ohjelman rumpukin menisi rikki, niin niitä pystyisi vaikka käsikäyttöiseksi säätämään. Kyllähän se... Mä oon muuten joskus 90-luvun yhden astianpesukoneen tehnyt silleen, että mulla oli nappulat, millä paineltiin niitä hommia. Itse tehtiin ohjelmat. Itse olin ohjelmarumpu. Heikottaa! Jaa. Taju lähtee. En jaksa enää. Huomaat, että me ei ole nyt Prisman edellä. En jaksa enää. Voimat loppuu. Heikottaa! Aika kallista. Mikä helvetti täällä on? 20 senttiä kalliimmat hinnat kuin muualla. Kauheat. Ei toi toimi toi. Pääsisiköhän tuolla kärkkäisellä? Ootko sä niinku menossa tohon kirkkoon? Tuohon Asmar. Hakee sulla sitten evästä, että se pyörä. Heikko. Verensokeri sataa aina. Heikko. Niin mä laitan tän parkkiin. Pitäisikö hakea Invacoltti? Terhollahan on Invacoltti. Se oli niin hyvä tehdä sitä vaalityötä, kun se pystyi aina tekemään sen niin kuin parkkipaikan sinne sillä kortilla, minne vaan. Mitä se syö? Mäkin voisin hakea. Joo. Mites tää toimii? Häh? Mitkä täällä syötä tää kortti? Tää on mennyt. Eihän sille mitään voi, kun tää aina kiinnostaa tää tämmönen systeemi. Aina se vaan. Tossa on joku este vaan, ettei ihan näe kaikkea. Se on sitten Prismaa seuraava. Prisma. No niin, nyt on tultu tänne Prismaan. Ja miten tämmönen lamppu voi maksaa 119? On siinä kyllä joku kaukosääni. Siinä on varmaan erilaisia värejä tarjolla, mutta en tiedä. Arvokkaita ovat nykyään nuo lamputkin. Ai ai.
Käydään nyt perinteinen ostoskierros. Mikä tavara tuolla täällä heillä, kun Helle Edu tässä mobiilissa, onpa hienoa. Ota koko laari, kaikki mukaan siitä. Otatko 100 kiloa perunaa? Laita nyt sinne. 143. Missä se nyt on? Painetaan tota. Haluaisi joku laittaa sen tonne? Täällä sijassa on... Tänne näin. Ei oo aikaa ihmetellä. Sä laitat sen siihen ja noin ja nyt se voidaan laittaa kyytti. Sikanautaa. Siinä ne taas on. Kuulkaas ihan vahtimatta ja lämpimässä. Ties kuinka pitkän aikaa. Varmaan tunnin pari ne on siinä köllöttelemässä ennen kuin niitä lyödään tonne hyllyyn. Ja mun mielestä tää on jotenkin käsittämätöntä menoa. Kun joka paikassa ja täällä on sama laulu. Joka paikassa puhutaan siitä kylmäketjusta, niin tässä on oikee... No tässä on kyllä kaveri laittelemassa niitä, että ei ole jätetty siihen, mutta kyllä saas vähän nopeammin mennä tonne. Vaikka kyllähän toi sisimmäinen laatikko, niin sehän on vielä kuitenkin kylmää, ettei ne kerkeen lämpenee. Sais noin nyt vähän nopeammin mennä tonne hyllyyn. Sais olla valmis laitettu jo silleen, että sen kun laittaa aina laatikon vaan tuohon, niin se on siinä. Täällä sitä mennään vaan Prisma-hyllyjen välissä ja ihmetellään, mitä täällä on. Rikkaille porvareille tarkoitettua tavaraa. On hinnat jalostunut nimittäin sellaisiksi. Olemme. Kilpaako myös puolet?
Tänä onkin lähdössä päin. No nyt löyty. Nyt löyty. Kallista on muuten Tapio vieläkin toi pikkupullo, kun ajattelee, että ihan älyttävän hintaista. Onko sisuviinaa 0,7 olemassa? Yleensähän sitä ei kyllä niin pieniä pulloja oteta, mutta nyt otetaan. Mistä mä löydän sisuviinan? Miksi mä oon taas näin sokea? Mistä se on piirros? Tuolla. Eikö tää oikeesti oo muka pienemmäs pullossa? Suomiviinaa on, mutta se on niin laimeeta. Tää on nyt oikeesti aika käsittämätön juttu. Tossa on litra. Litra. Eiks Tapsaakaan saa? Täällä on. Tapio liima. Se on Tapio liima on suomalaisen liima. Muista aina kumiliima. Näin se menee. Tää on jees. Sit katsotaan miten iloisesti se siinä hihnaa pitkin menikään. Siinä se nyt kulkee iloisesti kohti päästudiota ja kohti Pasiradion lähetystä. Joo, kunhan mä kerkeen suihkussa käymään. Ehkä lähetys saadaan kello 14:15 ajoon. Tänään herännyt niin aikaisin. Nyt täytyy nämä lähetyksetkin alkaa menee silleen omilla ehdoilla, että laitetaan sitten vaikka uusintana, jos lähetys loppuu ennen kello 9, niin kun se todennäköisesti loppuu, niin silloin jo nukutoin. Ei mulla varmaan kunto kestä. On mennyt vanhan ihmisen elämä tällaiseksi. En jaksa enää yötä myöten killua. Jos nyt pienen lähetyksen vetää, tai sitten jos alkaa väsyttää, niin otetaan päiväunet. Katsotaan, miten tää homma tässä menee. Tai se niin tarkkaa oikeesti ole. Enää tässä kohtaa koulutusta. Kattelin tänään sähkön hintaa, niin sähkön hinta on sellainen, että voi laittaa kaikki studiot päälle, ettei ole mitään hätää. Sitten lähdetään hakemaan vähän ilmaa renkaaseen. Kyllä on kauniita autoja. Liikkuu täällä Suomen teillä. Siinä on autoja. Ei ole kunnon autoja. Kaikki on liian uusia. Pitäis saada semmosia 80-luvun autoja. Katsotaan mitä autoja täällä on tarjolla. Kato mikä pikkuinen sopeo kärsi. Oi oi. Kun tunnista tulevasi intohimoja. Mä täällä yhtään mitään. Onko sulla muuta elämää? Ei tässä oikein ole sellaista pitkää. Kun oma on pieni, niin pitää vauvan olla, pitää olla pitkä. Kato miten pikkusia tollasia sököjä. Siis toi ei kauheesti nimittäin vie painetta kyllä perään. Tossa on kohdalla. Onko pitkä hinta? Atria. Atrian rillimaksuja. Mitä se oli? 50? On se kyllä tosi pitkä. Ehkä koska asuntoautoon. Koska se Atria on alkanut asuntomaan? Se on HK:n asuntoauto. Minä löysin asuntoauto, mikä oli pitkä. Mutta voisi ostaa semmoinen asuntoauto, mikä on pitkä. Kun olisi iskällä rahaa, niin ostettais. En mä halua asuntoautoa, mä haluan vaunua. Nyt sitä ilmaa. Ei ollut ilmaa, mutta en keksinyt, mistä tää taapeeseen saa ilmaa. Ilmeisesti ei mistään. Nastolassa on kaikki palvelut. Siis meidänhän piti mennä pikkuteitä pitkään. Meillä kyllä. Miten tässä koko ajan sattuu ja tapahtuu? Mitä tässä on niinku tapahtunut? Ooppeli oli vaan jäänyt.
mä jään vaan tarvitaan. Toivottavasti mä jään sunkaan jonnekin lähelle metsään. Et saa nauttia elämästä. Tuolla pusikossa lepikossa. Toivottavasti olisi todella todella paljon lepikoita. Vai miksi? Tietoa vai olis toi niinku tommonen, et ostanpa tosta nyt uuteen? Tätäkö siitä oli aikamoinen show noista verkoista. Oli jo viime kesänä. Lenteen oli joka paikassa yllätys, mutta nyt loppu. Ja nyt me apäätisimme semmoinen, et ei halunnut vastusta oma ajousliikkiä. Liikkuukohan ne jotenkin noin kärpäset sun mut jollain ultraäänitekniikalla, että tossa on niinku este tonne ja kanan lentää. Kun mie epäilen, että se on vähän, kun se heiluu siitä, että tulisiko siitä vähän sitten, kun se on semmoista jännää huomia. Niin vähän niinku staattista sähköä siitä. Kun ne ei yritä edes, siis ne ei niinku niin hirveästi pyöri siinä. Eikä ne kävele siinä niitten päälle? Ei kävele. Mut kyllä niin tipikoit. Eikä pistä persettä parkkiin siitä. Toimisikohan se sama systeemi muuten siihen ikkunaan? Että vois pitää ikkunaa pikkasen kolosella. Ei niin. Varmaan se, miksei toimis. Tommosista sais tota, yhdessä tottusista sais monet semmoset hauskeet. Niin. Joskus munkin laittaa tolleen takas toi, niin tääkin on sellaan rakettipääveheen. Toi taitaa olla aika kapeita. Niin pitäis tommonen päin. Niin, mutta tästäkään asiasta, jos minä olisin ollut äärässä, niin se olisi vaan niin kuin kettuilu mulla. Mutta kun taas minä olen oikeassa, niin ei ole hiskunut mulla sanaa. Ai miten niin taas olit oikeassa? Minä olen ollut niin monta kertaa oikeassa. Enemmän minä olen ollut oikeassa kuin sinä. Vai niin? Oi oi. Ei mitä? Kyllä raukasee. Studiotulille valmiiksi tämän päivän. Toi on päällä, toi tuolta pois. Ton voi jättää hivistelyn mielessä tohon päälle, on se niin kaunis valo. Tota,
Livaria käytetään tänään. Tänään käytetään levysoitinta. Nyt laitetaan täältä tietokoneita. 1, 2, 3, 4, 5. Hetkinen, monitorit ei ole päällä. Missäs nappulassa se on, kun mä en muista? Oli se nyt tossa. Oli, tossa on monitori. Olkoon nyt sitten päällä. Tuon lähti jo pyörimään. Toi, nyt on vähän himmeä putki toi, mutta olkoon nyt sitten silleen. Käydään etsimässä ne levyt. Mihin mä ne laitoin? Oho. Tänään on... Tänään on... LP. Tänään on... LP-levypäivä ja me aloitetaan Tsaikovskin P pianokonsertolla numero 1. Se pitäisi olla hyvä. 3-3 toi ylös. Otetaan vähän se tosta levyharjaa, annetaan sille vähän se suurimmat pölyt pois, lukitsin pois, toi päälle, noin muualle tosta tieto, onks tää päällä. Noin se on päällä. Mitä on? Et mene. Apupöytä, mikseri. Kyllä se siitä. Eiköhän se siitä ala, kuulkaa, siloksi. Nyt se kakkonen taas muuten toimii. Mitähän sille oikeesti oli muuten tapahtunut? Nyt mä en muuten ymmärrä, mikä ton kakkosen on vielä. Joku kytkentävirhe, kun täällä on jossain. Hää, mä luulen, että mulla virrat puuttuu. Virrat otetaan väärästä paikasta, niin pitäis ottaa tän himmelin lähystä. Tällaista kytkentävirhe varmaan. Se on varmaan otettu jostain. Vai olisiko se otettu jostain? Monitorit, jos on pois päältä, niin silloin ei toimi kamera. Paljon mahdollista. Antaa näitten nyt olla tässä päällä ja me aloitetaan kohta tämä lähettäminen täältä. Ensin otetaan muuten unta, kyllä kuulaa. Jaksetaan. Antaa putkivehkeitten lämmitä. Tässä ensin. Antaa. Mä en ymmärrä, mistä se oikeasti tulee se. Tonne. Joskus pitäisi rakentaa uusi. Se ei varmaan tässä vaikassa enää ikinä. Tällä mennään. On se kauniin näköistä. Paljon meille menee muuten sähköä. Nyt käydään katsomassa. On tällainen ekologinen vihreä radioasema. On päättänyt päivänsä ties kuinka monta kertaa, mutta taas se. Eihän täällä mene kuin 3 kilometriä. No eihän se nyt paljon. 3 kilowattia palaa sähköä tänne hampaan. Se on vähän loppupelissä.